Olen Milo Kohtala ja harrastan soran ja kivien keräämistä. Että soran ja kivien kerääminen se on mulle todella tärkeä harrastus. Mua kyllä tässä soran ja kivien keräämisessä kiehtoo erittäin paljon se, että miten paljon erilaatuisia hienoisuutta on sorassa ja sitten eri mallisia kiviä, eri värisiä, eri muotoisia ja kaikkea. Se on todella mielenkiintoista sikäli, että niin tosiaan Rovaniemen Rock Convention oli kyllä elämäni kohokohti ja se oli tämän harrastukseni kannalta. Se oli erittäin hieno muisto ja tapasin siellä paljon muita kivi-intoilijoita. No, se on kyllä silleen mielenkiintoinen, että kivien keräileminen on sikäli ihan helppo harrastus aloittaa, että sitä voi vaikka ihan omalta pihalta sitten käydä kahtelemassa minkälaista soraa ja multaa ja hiekkaa sieltä löytyy, niin ja sitten laittaa vaikka kokeilla eka kerrata eri värisiä kiviä, niin sitten siitä kertyy kyllä se hyvä kokoelma ajan myötä. Suosittelisin kyllä kivien keräämistä kaikille, jotka ovat maaperästä ja jostain geologiasta kiinnostuneita, että sellaisille luontoläheisille ihmisille tämä harrastus on erittäin hyvä.